Sastamalan kaupunginvaltuusto tulee ensi maanantaina 16.12. käsittelemään vuoden 2014 talousarviota. Tämän talousarvio on ollut jo virkamiesvalmistelussa ja kaupunginhallitus on myös sitä käsitellyt. Kokonaisuudessaan voidaan sanoa, että vuodelle 2014 tehtävä talousarvio niin on ollut aika epävarmoissa tunnelmissa laadittu, koska tällä hetkellä yleinen taloustilanne on varsin haasteellinen niin Sastamalan kaupungin osalta kuin koko Suomen kuntakentässä, ja siitä tietysti osoituksena on se, että yli puolet Suomen kunnista nosti myös veroprosenttia ensi vuodelle. Meillä mennään edelleen vanhoilla veroprosenteilla myös ensi vuosi. Ensi vuodelle ei tule kovin suuria merkittäviä palvelurakennemuutoksia. Me pyrimme edelleen menemään nykyisellä palvelurakenteella niin täällä perusturvan puolella kuin kasvu- ja kulttuurinkin puolella. Ainoastaan Ilon koulun lakkauttamista ollaan esittämässä. Yhtenä merkittävänä palveluja kehittävänä toimenpiteenä ollaan perustamassa perhepalveluverkostoa, jonka avulla pyritään ennaltaehkäisemään nuorten syrjäytymistä, ja käytännössä se on uudenlainen toimintatapa, missä meidän sosiaalitoimi ja kasvun ja kulttuurin henkilökunta tekee yhteistyössä töitä kaikkien nuorten hyväksi. Investointeja me tulemme tekemään ensi vuonna noin 8 miljoonan euron edestä. Jos niistä yksi pitää mainita, niin se on ehkä Mouhijärven yhteiskoulun laajennus, sillä me pyritään siihen, että Vuotsolan koulun oppilaat pääsee syksyllä 2015 muuttamaan uusiin ehompiin tiloihin. Kokonaisuudessaan vuotta 2014 voidaan pitää haastavana, mutta uskon, että Sastamalan kaupungilla on edelleen hyvät edellytykset jatkossakin turvata asukkailleen palvelut ja myöskin toimia yhdessä yritysten ja alueen oppilaitosten kanssa sillä tavalla, että meidän elinvoimamme vahvistus myös monella tapaa. Kiitoksia.